Ja taas lähtee. Tuota, edellisessä setissä opeteltiin vähän java-olioita. Palataan tässä nyt pikkasen noin niinku alkeellisemmalle tasolle, eli tällaiselle syötteen ja tulostuksen kikkailulle, mikä nyt on tietysti tuttua jo muista ohjelmointikielistä ja kursseista. Eli mehän nyt ollaan tulostettu konsoliin tekstipohjaista ohjelmaa tällä System Out Printline. Eli meillä on tällainen olio kuin System Out, me käytetään sen printline-metodia, tai me voidaan käyttää print-metodia, joka ei siis tulosta sinne loppuun rivinvaihtoa. Käsinhän se voidaan sitten asentaa tuolla keno-nllä. Ja tämä System Out tulostaa, tai se printline-metodi tulostaa siis stringejä, integerejä, tabuleita. Se voi tulostaa vaikka auto-olion, jos sille auto-oliolle on määritetty tuo string-metodi, josta myös lisää jossain välissä. Ja tosiaan tuolla plussalla me saadaan tähän lisättyä. Tässä on siis muuttuja, ja sitten sen jälkeen tulostetaan käsin niin kuin välilyönti, plus toinen muuttuja, ja sitten vielä loppuu huutomerkki. Sellainen. No, talteenottaminen on vähän monimutkaisempi tapa, niin kuin tuossa edellisessä videossa jo mainittiin, niin tapoja on parikin, esimerkiksi skanner ja bufferet reader. Ja molemmat käyttää tuota systeeminiä, josta luetaan, eli se on näppäimistö noin niin kuin defaulttina. Ja skanner ottaa sen suoraan, tästä me käytetään bufferet reader, me käytetään ensin input stream readeria, jolle me annetaan parametriksi systeemiin, luodaan siitä uusi olio siis, joka sitten annetaan parametriksi tälle uudelle bufferet reader oliolle. Sitten sitä voidaan käyttää lukemiseen. Ei maailman lyhyin koodin pätkä, mutta näin se tehdään Javassa. Ja tässä luvussa lukemisessahan voi tietysti käydä virhe, eli silloin me käytetään try-catch-rakennetta, eli tämä vastaa sitä Pythonin try-except-juttua. Mutta tästä sitten myöhemmin palataan tuohon virheenhallintaan omilla esimerkeillään. Jeps, eli onhan tää hieman monimutkaisempaa, tällainen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no okei, ei tässä nyt ehkä näin mun tarvii periaatteessa tarvis. Mutta jos tuossa on nyt niinku 7 riviä ja me saataisiin se sama Pythonilla 3-4 riviä, tässäkin pitäisi siis silloin olla tuo try except ympärillä, mutta siis periaatteessa Pythonilla riittää tuo yksi input, jolla me luetaan jotakin. No, nämä molemmat nyt tietysti konsoliohjelmille. Ja käytetäänkö me oikeasti konsoliohjelmia? No kyllähän niitä käytetään, mutta aika minimaalisesti. Eli ohjelmat on joko työpöyntä graafisia sovelluksia, tai sitten ne on mobiilisovelluksia, tai ne on web-sovelluksia. Eli eihän tällaiselle näppäimistöltä lukemiseen käytetä tällaista konsolipohjaista ohjelmaa juurikaan enää nykypäivänä. Silloin kun me käytetään jotain graafista, rakennetaan jotain graafista käyttöliittymää, niin silloinhan nämä kaikki tällaiset syötteen lukeminen käyttäjältä on abstraktoitu sen graafisen käyttöliittymäkirjaston vastuulle. Siitä tuossa sitten toisen periodin aikana enemmän. Toisaalta tämä Javan rakennehan mahdollistaa aika paljon muuta, eli me voidaan vaihtaa tuolta sisältä tuo input stream readeri, meidän ei pakko lukea system inistä. Nämä tällaiset vaihdot ei onnistu tässä Pythonin inputissa. Onko se nyt sitten hyvä vai huono asia, niin sitä voi sitten jokainen miettiä ja tehdä siitä päätöksen. Kurkataan tähän joku esimerkitynkä. Eli meillä on edelleen tämä koodi. Jos me halutaan varmistaa, että jos me ollaan jotain muuta koneelta tehty tähän
koodin muutoksia, niin silloinhan meidän pitäisi hakea ne koodit sieltä palvelimelta. Tuostahan me saadaan ne fetsattua, katsotaan onko siellä mitään uutta. Eipä siellä ollut mitään uutta. No, ajan tasalla ollaan. Joo, eli pitäisi nyt jotain tehdä. Annetaan se tolle meidän dogelle. Mitäs sille voitaisiin antaa sille? Antaa sille Barry. Pistetään vielä vaikka skin. Skin color, eli sillä on nyt, no ei se nyt toimi. Mikähän olisi tuo karva englanniksi, joku tuli, no en minä sellaista. No, koiralla on nyt väri, mikä nyt on aika kyseenalaista. Tuossa muuten kun YouTubesta katsoin, että siis tämä mun video oli lataantunut sinne, niin kaikki suositellut videot liittyi niinku koiriin. Mikä oli sinänsä aika jännä, koska Google oli selvästi imennyt täältä videon striimistä näitä doge-avainsanoja. Mä en missään tapauksessa tägännyt mun videota mitenkä koirilla. Että tiedätte NSA, kun kuuntelette mun luentonauhoitteita. Missä mentiin? Joo, koiralle piti antaa väri. Eli nyt sit lisätään tähän meidän rakentajaa, että me voidaan antaa sille koiralle myös väri. Sijoitetaan se tonne. Noin, ja lisätään tänne vielä joku uusi ihan random metodi. Mikäs me sille annettais nimeäks, me voitais antaa sille. Annetaan sille vaan wow. Ei tässä mitään järkeä, älkää nyt ihmeessä tehkö tällaisia ilmeen metodeja. Ja tää wow nyt sitten vaan. Kertoo, että tuommoisen se tulostelee nyt sitten ruudulle, eli saadaan sieltä se väri ja ikä aikaiseksi. No, jotta me saataisiin se väri sinne nyt tunkastua, niin meidän pitäisi nyt sitten tosiaan kysyä se käyttäjältä, minkä värisen ja ikäisenkin koiruuden se nyt haluaa. Eli nythän tämä NetBeans herjaa meille siitä, että tuollaista rakentajaa ei ole olemassa, koska me annettiin sinne se. Pitäisi antaa nyt se väri tänne näin, mutta kysytään ne nyt käyttäjältä vaikka tähän väliin. Tähän välikköön, eli jos me haluttais nyt no. Tehdään nyt tällainen simppeli, eli ja nyt me tarvitaan sitten esimerkiksi se skanner-olio. Joka tuolta näppäimistöltä
lukeepi. Ja yllätys, yllätys, tää on nyt alleviivattu punaisella, mistä syystä. Meiltä puuttuu puoli pisteen, minä sitä tarkoittanut. Nyt se alleviivaa sen skannerin. Ja otetaan se skanneri kyytiin. Meidän täytyy, jotta me voidaan käyttää sitä. Tämä toimii ihan siis samalla tavalla kuin C++ on include tai Pythonin importti. Olikohan Pythonissa? Kai se oli importti. Ja tosiaan Javassa me voidaan näin ottaa muita kirjastoja. Kirjastoista puhutaan myöhemmin ihan erikseen, mitä kaikkea löytyy. No nyt meillä on skanneri, meillä on noin muuttujat, eli nyt me voitais lukasta tonne ikään skannilla jotakin. Näin. Paitsi että ei voidakaan, koska se piti olla stringi. No nyt me sitten tullaan tilanteeseen, jossa me joudutaan muuttaa se stringi integeriksi. Joten otetaan tähän nyt sellainen apumuuttuja käyttöön, eli luetaan se ensin tuohon temp-muuttujaan. Sitten tämä tempistä se pitäisi saada tähän age-muuttujaan. Mutta ajetaan nyt ensin tausilma ja katsotaan, mitä tapahtuu. Eli nyt tulostuu such wow, koska me tehtiin tämä ensimmäinen koira, ja nyt me sitten täällä kysytään jotain syötettä, ja me voidaan sinne syöttää noin. Mutta tämä nyt ei ollut kovin järkevää, eli pistetään tuohon väliin vähän käyttäjälle apua. Noin. Itse asiassa käytetään tässä printtiä. Joo, eli nyt sitten toi temp pitää saada tonne ikämuuttujaan. No sehän ei nyt onnistu kovin helposti. Eli jos me kirjoitetaan tähän nyt se temp, katsotaan mitä sieltä löytyisi, mihinkä me se haluttaisiin. Löytyykö meille täältä mitään, mitä me saataisiin integeriksi? Ei täällä mitään semmoista löydy. Mitenhän se sitten saataisiin? No se saadaan näin kivasti. Eli me käytetään integer-luokkaa. Eli sellainen javasta löytyy, integer. Ja mitä integer-luokka tarjoaa sitten? No täältä voisi löytyä joku. Meillä olisi täällä joku parseintti. No mitäs tää ottaisi jonkun stringin sisään? Vastaisiko tää mitä? No se heit ottaisi stringin sisään ja se tarjoaisi integerin ulos. No se on aika lähellä sitä mitä halutaan. Mitäs muita meiltä täältä löytyy? Tällä voidaan laskea kaksi integeriä yhteen. Such wow. Mutta täältä löytyy myös tällainen kuin value of, joka ottaa stringin sisään ja palauttaa integer-objektin. Mutta koska tämä meidän age ei ole nyt objekti, vaan se on näitä primäärityyppejä. No tollainen ei ole jo kuitenkin, niin sen takia me käytetään nyt tätä parse-inttiä. Ja nythän se temppi hyppäsikin sinne sisään jo. Näin. Eli tämä on Javan tapa parsia integer. Eikö stringistä integer. Muuten jos nyt ylipäätänsä tulee tällaisia ongelmia kohtaan, niin sitä vartenhan meillä on Google, jos me kysytään, että how to generate random numbers in Java, niin ensimmäinen linkkihan tarjoaa nyt jonkun Stack Overflow-keskustelun, jossa on kerrottu, että miten tehdään random numeroita. Eli jos me rakennetaan itse tällainen
funktio, joka metodi, joka ottaa sisäänsä sen välin, miltä halutaan tehdä numero. Sitten me otetaan tällainen olio, luodaan tuosta random-luokasta ja generoidaan sieltä numero väliltä min ja sitten tuonne maksimiin asti. Tämä on tapa, jolla me saadaan random numero tuolta väliltä. Niin, eli siis pointti tässä oli se, että Google löytää kyllä vastauksen niin kuin ihan jokaisen kysymykseen, kunhan sitä nyt vaan lähtee etsimään. Ihan samalla tavalla, jos me how to convert string to int in Java, niin täältä löytyy vastaavalla tavalla Stack Overflowsta keskustelu. Selitetään, miksi näitä on kaksi erillistä tapaa, mutta näihin palataan myöhemmin. Sellainen juttu, eli nyt me saatiin se intti sieltä, sitten me halutaan myös se se väri, ja nythän meidän ei tarvitse tätä periaatteessa mihinkään apumuuttujaa ottaa. Voidaan suoraan ottaa se tuonne koloriin, koska tuo oli stringi tässä tapauksessa. Ja nyt me voidaan sitten luoda tämä uusi doke niin, että sille annetaan ikä ja väri. Ja sitten taas nämä rivit täältä pois. Otetaan toi doke ykkönenkin pois ja doke kakkonen on tehty ja sitten siltä voidaan, se voi vähän nyt sen huudella. Katsotaan mitä tapahtuu. Eli nyt annetaan dogelle ikä, dogelle väri, vihreä doge. Ja nyt se siis ensimmäisenä tää meidän rakentaja tulosti tämän tekstin, kun se sai sen koiran tehtyä. Ja sitten me vielä kutsuttiin tätä wow-metodia, mikä tulosti touchscreen. 12 years wow. Sieltähän puuttu välilyönti tuosta, noin. Eli tää toimii ihan just niinku pitikin. Eli me jätettiin tosta nyt nuo rivinvaihdot pois, me ei käytetty sitä println, ja kun käyttäjä syöttää täällä enterin, niin se hyppää silloin seuraavalle riville. Sehän toimii ihan kivasti. No, vaihtoehtoisesti me voitais tietysti tää tehdä nyt sillä buffer-treedillä. Eli mä teen nyt sellaisen tempun, että vaihan tämän jälkimmäisen skannerin käyttämään buffer readeriä. Eli me tehdään uusi buffer reader olio, jolle me annetaan parametriksi uusi input stream reader olio, jonka sen olion rakentajalle annetaan parametriksi nyt tämä, mistä me luetaan tavaraa, eli systeemistä, eli näppäimistöltä. Ja jäiköhän tänne nyt tarpeeksi noita. Jeps, noin, eli nyt tietysti taas netpiin salliviivaa tätä koodia, koska siellä on sellaisia avainsanoja, joita ei tiedetään, eli tarvitaan buffered reader ja sen lisäksi tarvitaan toi input stream reader. Ja taas tuli tänne muutama uusi importti kyytiin. Ja jotta me sitten tuolla keksittäisiin jotain käyttöä, niin korvataan tämä värin lukeminen nyt sitten tuolla buffered readerillä. Eli mitä se tarjoaa sisältää? No toi readlinehan nyt näyttäisi just sellaiselle, mitä me halutaan käyttää. Luetaan sieltä siis rivi. Täällä herjataan nyt jotakin. Ja se herjaa sitä, että tämä kun me luetaan näppäimistöltä rivi, niin tää voi heittää jonkun näköisen virheen, eli meidän täytyy nyt jotenkin se
fiksata, eli me voidaan tehdä se tuollaisen try catch. Paikan sisällä, tai sitten me voidaan valita näin, jolloin tämä maini heittää sen virheen eteenpäin. Kuka sen ottaa kiinni? No ei sitä nyt kukaan ota kiinni, tämähän on hirveän huonoa, kai tästäkin valittaa. No. Tuolla menee se kuitenkin läpi. Tosiaan siis toinen vaihtoehto tässä olisi, että me otettaisiin tuolta tollainen rakenne. Tähän näköjään pistetään nyt tällaisenkin defaultti. Jos me saadaan virhe, niin se tunkee jonneen logiin tuota dataa. Mut se tekee tuosta koodista nyt vähän tällaisen tyhmän näköisen, niin tehdään nyt vaan tälleen nopeasti näin. Niin pelailee, katsotaan toimiiko. Dogelle ikä 4. Dogelle väri black. Sinne syntyy koira, joka sitten sanoo, että that's black 4 years, wow. Toimii! Erittäin hienoa sorsaa tulee. Jees, ei tässä tällä erää muuta, eli nyt tehdään niin, että me taas kommitetaan tää. Tällainen example tuli siitä, eli kommitetaan se ja tunkastaan se tonne linjoille. Taas tuli uusi kommitti. Jotain on poistettu ja jotain on lisätty. Doge-luokkaan, siis tosiaan me muokattiin tätä konstruktoria, tuli sinne vähän uutta kamaa ja sitten ja tosiaan vähän poistettiin ja lisättiin tuo loppu ja myös tänne pää metodin sieltä me poistettiin pari riviä ja lisättiin sitten tämä koko esimerkki. Se on siellä. Elikkä tämä luento nauhoitehan oli sitten tässä.